Niin tosiaan. Kuunnelkaas. Tuli keskellä yötä poikia sakki. Naapurikylästä luulen. Oli höyryssä pää ja pölyssä takki. Mä huudahduksen kuulen. Nyt tehdään jotain erikoista. Ei nähty ole temppua moista. Ei peltoja polteta, ei latojakaan, mutta kirkon kellot me varastetaan. Täällä on joku, jonka omatunto ei ole puhdas. Joku, joka on rikkonut yleisen kasvatuksen ja moraalin sääntöjä. Joku, jonka tunteet eivät ole selkiintyneet. Viesti teille. Joku, jonka tunnette, haluaa muistuttaa teille velasta. Jatkuvasta tunnevelasta. Kamala, en minä. Ai nyt minä muistan. Minähän olen ollut rentoutumassa tässä hotellissa. Jos minä vois... Ne luottokortit, ne ovat niin petollisia. Minä maksan kyllä ensitilassa. Kaksi sipulipihviä, 2 maitoa, 18 viskiä, 1 olut, 330,25. Kiitos. Onko sulla? Ei ihan. Kyllä, kiitos. Meitä on petetty. Joo, mutta ei se mitään haittaa. Mehän saatiin vihje. Vieläpä raju. Minkähän takia se Otto meille kertoili? Otto on erikoinen jätkä. Mutta se on kyllä näkemässä kaikkea, mitä yöllä tehdään. Yökuhkia kun on. Meidän pitäisi raportoida tästä nimismiehen. Ei. Kuule, me otetaan taksi ja lähdetään naapurikylään katteleen vähän. Joo, mutta sitä ennen mennään ja otetaan lasit tyhjäksi. Joo. Etsitte jotain, joka liittyy kristilliseen kirkkoomme. Olette huolestunut, hyvin huolestunut. Kyllä minä olen hyvin... Te haluatte minun auttavan. Minä en pysty kertomaan, mutta henkiä on läsnä. Ne haluavat ilmaista teille itsensä.
Olemme valmiita vastaanottamaan avaruuden viestejä. Avaruuden valtiat, ilmoittakaa meille, antakaa merkki hätääntyneille. Kello. Herätyskello. Seinäkello. Taskukello. Digitaalikello, joka tauluun sormi painaa ajan. Lehmä kello kaulassa. Ääntelehtii ilman ääntä. Vene vajaa. Vene vajaa. Sehän on Kirkkorannan venevaja. Ja Leinosvainaa lehmä. Ne kuoli samana päivänä. Meillä on Leinonen ja lehmä. Kiitos. Minun täytyy nyt mennä. Nyt lähdetään, isäntä. Mitä? Ja äkkiä. Tärkeätä asiaa. No johan nyt. Tärkeätä asiaa. No mikä nyt niin pirun tärkeä asia on? No. Venevajalle! On tää nyt vallan pirunmoista vientiä. Kesken juttutuokion täytyy yön selkään lähteä. Tästähän voi tulla oikein sensaatiojuttu. Ajatellaan, että media antoi vihjeen. Kasonen! Au! Hyvin tulee, joo. Pitäkää varanne, siinä on vähän liukasta. Ja, löytyvät sieltä. No siellä ne perkeleen kellot oli. Mitä mä sanoin? Voisitteko antaa lausunnon tästä sensaatiomaisesta löydöstä? Mitä sensaatiomaista tässä on? En minä mitään lausuntoja anna, tämä kuuluu minun ammattiini. No niin pojat, viekää se tuonne piirun isännän kärrylle, niin pannaan paikoille. No niin. Mutta katsokaa kaikki. Kallistakaa kelloa. Katsokaa kaikki. Jumalauta. Siitä puuttuu kieli. Mä olen Seppä Saatano! Enää ei hyväkkäile noita kulkueita. Ennen marssittiin 3. rivissä. Kuulkaas tätä. Dramaattisten vaiheiden jälkeen koko kylää askarruttanut kysymys kirkonkellojen kohtalosta ratkesi myöhään eilen illalla. Kellot löytyivät, yllätys, Kirkkorannan veneen vajasta eli tarkoin haravoidulta alueelta. Kysyä sopii, mitä teki nimismies Kaarlo Kettusen organisoima ja johtama. Perkele, enhän minä sitä johtanut. Kysyä sopii, mitä teki nimismies Kaarlo Kettusen organisoima ja johtama haravointipartio, jonka kaiken järjen nimissä olisi pitänyt suorastaan törmätä kätköpaikkaan. Kaiken lisäksi kellosta puuttuivat kielet. Vaikka nimismies kamppaileekin rajun noidannuolen kynsissä, on hän kuitenkin päävastuullinen tutkinnan huolellisuudesta tai huolimattomuudesta. Enhän minä sitä johtanut.
Sehän oli se palopäällikkö, sehän sotkee letkunsakin, ja jos letkut on järjestyksessä, ei löydä vettä. Niin, mutta kuuntelepas tätä sitten.